täällä Rami Sihvo, Aurexis Planeetta. PlanetSide 2 on tällä hetkellä beta-vaiheessa, eli se on suljettu beta. Eli tätä kuvamateriaalia mä en saa näyttää ennen kuin peli on julkaistu kaikille pelaajille 20. päivä tätä kuuta. Se on PEGI 16 ja se on massiivinen monen pelaajan sotapeli. Tässä kolme osapuolta taistelee Aurexis-nimisestä planeetasta, joka on jaettu kolmeen mantereeseen. Ja tää on ilmainen peli. Nykyään alkaa näissä nettipeleissä olla trendinä se, että pelaaminen on ilmaista, mutta ne ylimääräiset edut ja se voitto firma hakee niin kuin lisätuotteita myymällä. Esimerkiksi tässä saa implantti, joka parantaa sun taisteluominaisuuksia, niin 24 tunniksi, jos sä käytät oikeita rahaa. Mutta ilmeisesti kiväriannuna pelaaminen on sitten ihan niin kuin ilmaista. Tää vähän vähentää sitä vanhempien mahdollisuutta kontrolloida sitä, mitä lapset pelaa, mutta toisaalta se on myös pelaajan kannalta parempi, koska ei enää tarvitse ostaa paketteja kaupan hyllyltä tai peliaikaa. Et jos sä haluat oikeasti pelata, etkä sä vaan haluat testata, niin sitten ei tarvii investoida niin paljon. Mutta se on hyvä kysymys tässä arviossa. Mä sotakirjeenvaihtajamaisesti käyn tätä läpi. Peliä postitain joskus tästä näin arvioita ja videomateriaalia. Ja yritän löytää kysymyksen siihen, onko tää reilu peli. Jotkut pelit antaa tosi epäreiluja ominaisuuksia maksaville asiakkaille. Että käytännössä se ei ole niinku, ilmainen pelaaminen ei ole vaihtoehto. Mutta tässä tarkoituksena on nyt selvittää se, että kuinka huokea tää pelaaminen on, minkälainen tää pelityyli on. Tässä on kolme osapuolta, jotka taistelee noin 64 kilometrin laajuisesta mantereesta, joka on jaettu heksoihin. Ja se on eräänlaista rintamasotaa. Kaikki sadat pelaajat niin kuin omalla puolella taistelee yhteisen hyvän puolesta, oman joukon puolesta, valtaamalla alueita ja sitten resursseja. Eli tässä on eräänlainen talousjärjestelmä olemassa tässä pelissä. Eli ei muuta kuin lähdetään tutustumaan peliin. Side 2 yritetään tässä käynnistellä. Mun piti päivittää näytönohjaimen ajurit ja pistää niin kuin Sonera-tietoturva pois päältä, että se päästään mut pelaamaan. Tällainen tilanne tällä kertaa. Tän syystä heittää mua takaisin Windowsiin. Pitäis valita tässä nyt oma puolensa. Ja mä oon vaikka vapaustaistelija. Sitten pitää serveri pitää valita, että missä ollaan population. Otetaan toi eurooppalainen, niin se on kyllä täynnä, että katsoo nyt päästäänkö. Mikähän näyttäisi eniten minulta. Jo tässä tätä näin Station Cashia eli pelirahaa mainostetaan, koska sillä saa kustomoitua omaa panssaria, vaikka erilaisia maastokuvioita ja värejä. Tällä ne on täysin kosmeettisia. Tai sitten sillä, että sä saat rynnäkkökyvärin sijaan konepistoolin. No, se tekee käytännössä minuutissa saman verran vahinkoa se konepistooli. Se vaan ampuu enemmän luoteja, jotka on heikompia. Et sillä lailla niin pitäisi olla aika hyvin tasapainotettu. Juttu, kehorungotkin tässä on yksinkertaisesti vaan niin kuin ne on nyt tässä vaiheessa kulkuneuvoja. Et aikaisemmin ne oli tämmönen hahmoluokka, mutta oli vähän liian kovia. Semmonen iso robottityyppi, millä on hirveet aseet, niin ne nerfas aika liikaa ilmeisesti aikaisemmin betassa. Ja nyt se on sitä ajoneuvo, mitä saa ajat. Samoin toi Station Cash, niin sä saat ostettua kaikkia varusteita, mitä sä saat pelaamalla. Eli pelaamalla, jos sä pelaat paljon, sä saat samat varusteet, mutta siinä menee vaan aikaa. Et rahalla, tossa on nyt 40 dollaria noin suunnilleen, niin siinä tulisi kaikkea kivaa.
mutta että se on niinku yhden alkuperäisen pelin hinta $40, eli noin 30 €. Drops from orbit and into the middle of a war zone. The fighting down there isn't pretty, but it's worth it. The new conglomerate is fighting for the personal freedom of every man, woman and child of Iraq. Silloin tällöin päälle, että heti latautuu nopeammin kuin Frapsi on pois. Nähtävästi pääsimme tällä kertaa peliin. Lakaa kyllä melkoisesti. Joo, Frapsi pois, niin toimi. Olemme sotatoimialueella ja uusi lääkintämies. Se on selkeästi vihollista toimintaa. Oho. Tää ilmahyökkäyksen ko... Rakennelma. Tää onkin porukkaa jo. Melkoinen hyörinä täällä. Aika pelomaista tämmönen näin, että räiskitään vaan omassa tukikohdassa. No lähetään sitten ihan... No punaiset on luultavasti vihollisia, niin... Lähetään nyt niitä kohti sitten. Kylmän näköistä. Huono paikka hyökätä kyllä, mutta mä hoidan noita muita miehiä tossa. Okei, ilmavaara. Toi on vielä. Toi oli vihollinen. Keep rolling. You've got this. Lentolaitteen kyytiin varmaan kannattaisi päästä sotimaan tai jotain. Ei muuta kuin eteenpäin sitten vaan. Vihollis-kontakteja näyttäisi olevan ja mä pyrin menemään kärjen mukana. Saa hoidettua näitä sotilaita. Tällainen hyökkäys menossa tässä eteenpäin ilmeisesti. Ottaa oma tankki. Seurailen tässä just hyökkäystä. Aho, vihollisena. Se ajoneuvoja ainakin tiellä. Innostui ampumaan mua kohti. Sain just osuttua pari kaveria peehen täältä rynnäkkökiväärillä kaukaa. Ai ei. Tää on se hyvä puoli, että sun täytyy jostain kaukaa uudelleen syntyä. Et sä et voi niinku ihan siitä heti samasta paikasta uudelleen syntyä. Vihollinen on tehnyt vastahyökkäyksen, mikä on torjunut. Se tässä on tilanteena. Se oli vihollisen tankki. Melkoinen. Vihollisen tankki ei ole 2 metrin päästä on. Pysytään nyt tän ryhmän mukana.
Infiltrator spotted. En kyllä tiedä mitä järkeä on räiskiä tässä näin mulla, mutta kuitenkin. Seurataan sotilaita ja... Vihollisen tukikohta selkeästi hyökkäyksen alla. Ei muuta kuin sotilaita seuraamaan. Vihollista jatkoa. Vihollisen tukikohta hyökkäyksen alla ylhäällä on porukkaa. Kudit loppuun, niin täytyy ampua vaan tähdättyjä laukkuja. Minulla on jotkut rakettirevut tai jotain. Muuta yhtä jännää. Hyviä kuteja näkyy. Sitten oikeesti hommiin on täällä omia missään. Ja tarvis apua. Taistelu lämäri oikeesti. Oma tankki jo päältä. Stop killing yourself. Hei, mut työnnettiin tankkia jo päälle. Eikö se oli vihollisen tankki? No joo, okei. Eli siinä oli kaksi tukikohtaa, mitkä vapautettiin. Mä olin kärjessä. Onnistuin ampumaankin rynnäkkökiväärillä muutaman, mutta vielä ei tähän ryhmätyöskentelyyn ryhmänsi kannalta niin kuin tutustuttu. Mutta tällainen hirveesti tapahtuu, iso sota on ympärillä menossa. Mutta sikäli niinku, kun tässä on mielettömästi porukkaa pelaamassa, niin tää niinku motivoi, että hei, tää merkitsee jotain, että me vapautetaan tää tukikohta. Hieno. Kävi niin, että... Mut parannettiin. Lääkintämiehet kannattaa ensimmäisenä parantaa. Ja Tapiosta tulee vallattavan kohteen ulkopuolella aina. Okei, tässä ollaan jollain tehnyt vastahyökkäyksen, mutta tänne tulee lisää omia joukkoja. Mä oon tässä ammuskelutyyppejä, jotka tulee perästi esille. Siitä, että sain kokemusta siitä, että paransin kavereita tässä näin. Kesen aikaa. Ihan hieno. Sitten kun kohteeseen rynnäköinti. Ja taistellaan vielä näköjään tuosta isosta rakennuksesta. Sinne siis. Ouch. Tankki ampu. Ei, kyllä siellä oli tarkka ampuja joku. Ampu mut. Ei muuta kuin samaa paikkaa uudestaan.